tohon, että onko meillä jotakin ongelmia, kun me ollaan Raskoneen pihas, mutta ei, Ylärä vissiin vaan vähän löpöä tankkiin. Joo, ei vielä sentäs. Toivottavasti ei. Kato nyt, että ei oo henkilökohtaisia ongelmia. Joo, elikkä Puolahan. Laitetaan vähän nappaa tankkiin ja me soitellaan nyt Helsinkihin. Nukutaan satamassa aamulaivalla Tallinnaa ja tarkoituksena on huomisen eli keskiviikon aikana tuolta illaksi stadionille Varsova. Siitä meidän matka starttaa. Tästä se lähtee. Ja siinä vaiheessa perustapassi on kuukauden pitää olla voimassa menee. Piikki paikalla laivassa. Keskiviikkoaamu. Mitä te nyt luitte, että siellä on Puolan ilmatilassa Venäjän kone vai? Se drone Että pitäis vielä voi käydä Italiat, paavit. Tai ei paaveja, mutta saman tyylinen. Eli ei kai sitä nyt perkulle perut. Tällä hetkellä Varsovan lentokentät on suljettuna ja Puolan pääministeri eikö puolustusvoimat toteaa kansalaisille, että pysykää kotona. Ja ottaa kansalaisia pysymään kotona. Joo. Katsotaan nyt mihinkä tää muuttuu tästä aamupäivästä. No me lähdetään työntään kumminkin Vartsovaa kohti. Tietysti jos Venäjä hyökkää. Mennäänkö ne Mad Max jutut tuolta kalterit ja puskurit eteen? Iso yleisötapahtumahan on sellainen, mihin niiden kannattaa sitten tiputtaa se pommi. Niin no ei, se on kuin 55 000 plus me. No mennään syömään aamupalaa tonne laivaan. Murehditaan sitten myöhemmin tätä Niin enemmän. Ensin. Syödään ensin. Ollaan vaan saavuttu. Stadikka näkyy siellä. Ei muuta kuin maate ja palataanpa huomenna. No niin boys, se olisi torstai morning. Heräsimme sateiseen Vartsovaan. Apina on otettu matkalta Kyyttihin ja joo, päästeltiin eilen pitkä päivä siinä suoraan Tallinnasta laivasta tähän stadionin juurelle Varsova. Rapia kellon ympärys 12:13 H. Ja tuo kello on nyt kyllä väärässä. No ei se kovin kaukana oo. Onko tuo väärässä? On se. Mitä kello on? 10. Ja 11. Niin, että se... Ei itse asiassa. Mutta onko se pysähtynyt? No mutta kello on... Tuolla sä oot pysähtynyt melkein oikeaan aikaan. Niin, mutta kello on siis 11 tapa. Joo. Ja meillä on, täällähän on semmonen homma, me ollaan nyt tässä Stadikan juurella. No se on nyt ton Rift Gamesin rekan takana, mutta stadioni hiekkaparkki. Tähän tultiin maate. Ja meidän sisääntuloaika stadionille on kello 13. Elikkä täällä on niinku, onkohan 10 lähtenyt ekat valumahan niinku kohti stadionia tästä. Et täällä on semmoiset aikataulut. Ylhää on siellä. Mut joo, me mennään kello 13 päästään laittaa varikkoon. Ja tänään ei oo muuta kuin varikon pystytys ja stadionin ihmettelyä ja briefi illalla. Niin, eikö se tästä? Keli on sateinen nyt ainakin tänään, mutta jännä nähdä mikä sitten on huomenna ja lauantaina. Päästiin etuajas.
Nyt odotellaan Marceliaa, että se tulee kertoa missä me ollaan. No joo, ollaan saavuttu tänne BGN. Oliko tää BGN? DGE. BGE Stadium, Varsova, Poland. Ennen kuin mä kerron teille enemmän vähän tästä kuviosta ja miten täällä ajetaan, niin carvertical.com on mulle hyvin tärkeä yhteistyökumppani. Sä saat CarVerticalista, jos sä oot esimerkiksi ostamassa autoa tai moottoripyörää Suomesta tai Baltiasta, Saksasta, mistä vaan, niin runkonumerolla tai rekisterikilven numerolla tehtyä historiaraporttihaun CarVerticalissa ja sä saat koodilla P2V -20% alennusta siitä raporttihausta. Ja tämän videon kuvauksessa on suora linkki siihen raporttihakuun ja siihen aktivoituu suoraan se alennus käyttöön. Tai sit käytät koodia P2D. Tässä mulla on Audi RS5, hyvä esimerkki. Keltaisella huutomerkillä palaa tuo vahinko on sattunut. Muuten on vihreää. Vihreä on aina hyvä merkki, niin kuin liikennevaloskin sä saat vihreällä päästään menee. Ja keltaisella pitää vähän tsekata, että mikä juttu. Eli no liikennevalot pysähtyä, mutta anyway. Tässä on paljon kuvia, niin kuin Verticalis yleensä tää antaa paljon kuvia. Niin tämäkin Audi, niin on tuolla näkyy. Siis tämähän on ihan täysin rytätty ja tää on ainakin Nürburgringillä vedetty 14 000 kertaa katon kautta ympäri. Sitten se on leivottu kasaan ja auto on myynnissä. Niin että sä haluaisit tuollaista ryttykasaa ostaa. Ja kun et halua ostaa, niin sit sä katot CarVerticalin, koska tää useimmiten kertoo tällaiset vahingot, että mitä on voinut käydä. Matkamittari tässä oli kunnos, ei sen puoleen mitään, mutta tommonen iso vahinko käynyt, niin ei hyvä juttu. Ja sä säästät ja kaikki säästää, kun ei tommosia ruttuja osta kukaan. Tsekkaa carvertical.com. Mut joo, tosissaan, niin nyt ollaan täällä äsken mainitulla stadionilla, mikä se nyt enää olikaan, mutta Varsovan keskustassa. Tämän Puolan kansallistadion. Joo. Tää on jalkapallostadioni vissiin niin kuin lähtökohtaisesti. Vai Speedway? Kaikkia täällä ajetaan. Mun mielestä tää on ihan niinku stadioni, eli siis ylipäänsä että täällä voi järjestää rockikonsertin tai riftingikilpailun tai jalkapallopelin. Niin, tai mutta Speedwaytä täällä ajetaan kanssa, mun mielestä futista pelataan ja konsertteja. Eikö täällä ollut Beyoncé, että tällaiset ja kuulemma? AC/DC on ollut. AC/DC myös. Ja nyt me ollaan taas täällä. Niin. Me driftinkin heput 3. kertaa putkeen syksyllä täällä. Ja tää imee se 55 000 henkeä. En tiedä, onko tää nyt loppuun myyty, mutta ainakin edellisellä 2 kertaa on. Täällä on aika huikea tunnelma olla tuossa lähtöviivalla, kun täällä on silmäpareja muutamia enemmän kuin yleensä kisoissa. Mut joo, saa nähdä, pysyykö katto kiinni, avataanko se. Ainakin lumitykit oli pihalla, mikä tarkoittaa myös sitä, että jos keli sallii, niin katto pidetään auki, eli ajettaisiin kuivalla, koska täällä on niinku 40 lumitykkiä, jotka puhaltaa sitä savua pois. Mutta John Deere oli myös täällä. Totta kai varuuksi, jos joudutaan kastelee. Toivottavasti ei, mutta se taas jää nähtäväksi. Ne on painanut tänään, mun mielestä mä katsoin tänä aamuna, niin tää piki on lyöty tähän. Vai oliko eilen, mutta kumminkin tää on ihan tuore, että ne on tehnyt tän taas tähän niin kuin ihan meitä varten. Onpa ne kilttejä, kun ihan meitä varten painaa tänne asfaltiin. Joo, ei mitään. Tänään on tosin torstai-päivä ja nyt toi katto vuotaa jostain. Torstai-päivä ja meillä on pojat siellä kasaa varikkoa ja ei meillä ole tänään oikeastaan muuta. Briefingi on illalla. Joo. Niin, huomenna alkaa reenit ja illallahan meillä on sitten huomenna jo lajittelu. Niin, ei muuta kuin koitetaan puskea täysin. Täällä on nyt varikko kasas ja öljyäkö piti vähän lisäällä? Joo, jätettiin tarkoituksella vähän vajaaksi silloin kotona, niin saadaan täälläkin tehdä. Ei laskea, silloinhan ei ollut öljyä. Ei ollut, joo, mä hain viime tipassa kuormahan mukahan. Joo, ei, autohan meillä on konttorin setää vaille redinä ja
Joo. No. Takavalot on vielä. Takavalot pitää vaihtaa muuten, joo. VS Automotivelta, jos en jo oo sanonut, niin tuli originelli lyhyryt, kun meillä on nää ledit täällä, mutta kun meillä on niitä, kun näissä pitää olla se muutospalikka ja niihin ei saada mitään lyhtyä palaa, mutta laitetaan nuo orkkikset nyt ja saadaan konttorin setä iloiseksi, että valot palaa. Kyllä, jos se sattuu ne kattoo. Niin. Yleensä kyllä perhana. No joo, ei kai mitään sen ihmeempää. Illalla briefiä, mä en tiedä mitä me tässä nyt joogaillaan. Käydään me syömässä johonkin vai? Katsotaan. Mr. Rallipena tuli. No joo. Hyvää huomenta. Perjantai-päivä. Nyt on A-ryhmä aloittamassa treenejä. Me ollaan B-ryhmässä. Aurinko paistaa. Ja eilen oli tosi illalla briefingi ja siellä sanottiin, että katto pysyy auki, sato tai paisto. Ja jos sattuu satamaan, että se kastelee keskusta osaa sitä radasta, niin sitten John Deere työntää reunoillekin vettä, mutta ainakin tää päivä nyt näyttää olevan kuivaa ja toivotaan myös huomiselle tietysti. Ei mitään, niin pian mekin päästään ajaa. No niin, eka treenit lähdös käymään. Käyntiin. Mennään ajaa. Treeni vedetty. Mä sammutan tuon auton. Eka treeni vedetty, joo, ihan jees. Kerkesin 5 vetoa ottaa. Pääsin vielä yksin ajaan sen viime, mutta ei antanut ajaa kun se yhden, ei antanut tuplavetoa, mutta pääsin edes sen, se oli ihan hyvä. Kaikki on aivan vielä. Eihän tos mitään niinku... Eihän tos mitään oo. No on siinä, mutta Satkunvetoja heti Lahdesta lähtien. ei nyt ihan satkunvetoja, mutta ehkä sellaisia 885 tossa, että kyllä niinku petrottavaa on. Mut sellaisia ihan puhtaita sinänsä. Krissa sieltä kommentoi, että mun entry, kun mä lähden entryin, niin mulla on vähän sellaista kulman hakemista siinä, ennen kuin mä otan sen kulman, millä mä meen sen. Ja sitten 4 vähän aiemmin kaasulle. Ja sit mä tein 5 jälkeen sinne viimeiseen mutkaan, niin mulla vähän meinas mennä niinku aina isoon kulmaan. Mut sitä pitää vähän niitä asioita petrata ja ekalla setillä eka 2 vetoa. Se oli liian tiheä se välitys ja nyt tohon viimeisimpiin nyt sit vaihdettiin ja se oli parempi toi naksun pitempi. Et ei nyt sen puoleen mitään, kaikki toimii, auto toimii, pojat toimii, Kristina toimii. Aurinko paistaa. Juhakin toimii. Jollain lailla. Vähän pitää vielä, meidän pitää varmaan joku Vähän vielä painia. Anaconda juttu ottaa tähän vähän aggressiota sitten ennen lajittelua, mutta meillä on vielä jo 1 treeni. 1,5 tunnin treeni, että jos me ollaan oikein kärkyllä, niin saumaan 4 vetoa, mutta saattaa olla, että jää 2. Ja sitten kun aina tuplaveto, niin seissi toinen, niin et sä siinä pysty reenaamaan. Vaikka sä jättäisit sen välin, niin et sä pysty sillä lailla treenaamaan sitä niin liidivetona niin hyvin kuin pääsis ajaa yksin sitä, mutta ihan jees. Katsotaan ne toiset treenit.
Antti laittanut päivällistä. No sitten maula. Näyttää olevan. Toiset tulee vielä. Onko nuo? Toiset piffit ainakin. Saatte niitä leipääkin, mutta piffiä ja pekonia saatte lisää. Miten mulla meni? Sullahan meni aika hyvin. Pieniä korjauksia lähdetään tekemään vielä tohon ekaan lajitteluvetoon, mutta pääsääntöisesti hyvin, et ei mitään. Tuolla oli kaikkia vähän spinnailua, ajettiin seiniin ja muuta. No joo, meillä ei ollut sinänsä sellaista, mutta... Siistiä ajamista. Niin, ehkä paikka on vähän liiankin siistiä. Mun mielestä. Tai niinku sillä lailla, että pitää olla vähän niinku... Niin, siis jotkut fightia. asiat ehkä näytti vähän niinku varmistelluilta, niin se pitää saada Pois. Joo, mut joo. Siis mitä? 2 vetoon jäi toi toinen reeni. Joo, sitä on kyllä. 1 liidi, Sitä on 1 seissi, vähän. että... Mutta eipä ne. Vähän se on niinku... Kaikillehan se on sama sillä lailla, että joku... Niin paitsi, että ei se ole, se on myös tuuristakin, että jos siinä reeniryhmässä on kolareita tai jotain, niin... Totta joo. Niin kuin esim. Edeltävä C-ryhmä, niin niillä jäi vielä vähempää. Niin kuin eka reeni. Ja joku pääsee enemmän, mutta se on semmoista ihan nyt kumminkin niinku ok fiilis. Joo. Et ei mitään älytöntä räpiköintiä. Ei. Lähdetään seuraavaksi kattoo ne lajittelut ja kokeillaan nyt. Ysillä alkavat vetää molemmista. Joo. Mikä se on? Power to Drift kumiukko. Kumiukko, Valinon kumiukko. Valinon mies siinä. No ne 2 tonnin kumiukon teit siinä. Joo. Keräilit tuolta kuminmoskat. Joo, piti vähän siivota. Mitäs siinä on? Siinä on Popniitillä silmät ja sitten kun tuo joku sähköliity. Tuli kädetön jätkä. Onko se tekijänsä näköinen nyt? Ei sulla mennytkään kuin tunti tuohon. Ei. Lajittelut seuraavaksi. Tässä saadaan nyt aika kulumaan, tässä menee ainakin 2 tuntia. 2 tuntia joo lajitteluihin ja sitten on vielä pitää vähän aikaa odottaa, että se oli ihan ensimmäinenkään ollut, joka ajaa. Joo, ei puolen välin tienoilla. Kaikkerit. Niin. Varmaan. No niin, jonossa ollaan ja... Nyt lähtee lajittelu käyntiin ja perkele koitaan puristaa nyt. Vähän pieni jänskätys päällä jotenkin. Niinku aina sellainen niinku little bit on, mutta on vähän niinku enemmän jotenkin. Ehkä kun mä katoin noita vetoja, että laukku jo 90 jonkin verrankin, niin kai siitä tuli sitten pakko suorittaa itsekin. Katsotaan. Circuit, we go back on the line to Finland's very own Juha Voitalakso. BMW 92 M3, swapping the engine out this season for the 2JZ 3.5 stroker, 900 horsepower. As he fires on the anti-lag, slams that car into gear, and he's given the nod and the green light to go as Juha comes off the line and through the gears as Voitalakso. That's the back end of that E92 BMW towards the wall and into that outside zone as he stands on the throttle now. 900 horsepower being unleashed onto the tarmac in Poland as he flicks it nicely into outside zone 4. Voitalakso back on the throttle working that back end, a little tag there. Do you see it upset the front wheels? He stays in it though as he picks up outside zone 5. He's going to look at that nice transition, that nice line, just dabs the handbrake, gives a slightly dials on the angle. It's late to get to 6. He makes it work though. Voitalakso goes for 7, a little shallow and across the line. Interesting tactic in the 6. Yeah. Terve. Terve. No niin, eka lajitteluveto ajettu. Eka lajitteluveto ajettu ja perkulle vieköön, niin... Sillä lailla kiva, että jäi vähän parannettavaa. Eikö se on makeata mennä näyttää niille, että sä pystyt parempaan? Joo, on, mutta kun se on hankalaa. Perkulle, tää on aika vaikea laji, kun tätä rupee oikein niinku, pitää niinku natsata. Nyt kun tätä videoa on tossa katsellut tota ekaa vetoa, niin joo, siellä on isokin virhe selkeästi, minkä mä niinku tunsinkin sinne 6 mentäessä. Ja sit totta kai se vähän söi sitä
sitä loppualuetta myös niinku sen virheen saattelemana. Muutenhan se oli niinku hyvä. Joo, siis linjasta puuttu 6 ja tyylistä 7 pistettä, että ne nyt tiedetään aika lailla mistä ne jäi. Ja sä pystyt kyllä ottaa ne sieltä. Joo, mä pystyn, mutta pystynkö mä sitä enää tällä yhdellä vedolla, mikä on jäljellä. Ja jos ei pysty, niin sit se on niinku back to home. Että tää on aika raakaa tää touhu tässä. Tää on tosi raaka laji ja vaikea, niin kuin sanoit. Joo, ei tää nyt oo ihan sulatella vaan. Ja toi rata, niinku vaikka se sinänsä on helppo, niin kuin mä taisin ehkä sanoakin tähän aiempaan, niin onhan se niinku silloin helppo sun suorittaa siinä vaan niinku ok suoritus. Mut sitten just näitä nyansseja, kun pitää ruveta hakemaan niin, ja tehdä niin kuin ne 3 tyyppiä siellä haluaa, niin se on välillä hankalaa. Joo, ja sitten tää on tällainen mental game, niin kuin tossakin treenien jälkeen, ennen kuin sä pääsit ajan yhden lajitteluvedon, niin mitä sä odotit siinä, kun 3 tuntia ainakin, 4 tuntia? No joo. Ja sit pitää ajaa se yksi täydellinen veto, ja just ennen sun vuoroa maalattiin klipit, niin sitten maalaukset on liukkaat. Joo, pikku siitä mulla varmaan, kun siinä odotan nyt, kun mennään 4, niin mulla tuli se seinäkosketus, niin en mä tiedä sitten, johtuuko se nyt maalista vai tuliko siinä vaan niin kuin jonkun oma virheen saattelevan, tuli sellainen pieni myös siinä alueella. Mutta silti joo, ei tässä pitänyt vaan koota itsensä ja koittaa parantaa, koska out ollaan, jos ei parannusta tuu. Ja parannustahan tulee, koska sä oot vitun hyvä. Joo, kyllä mä jollain lailla osaan ajaa, mutta riittääkö se näitä kavereita vastaan täällä? Että tässä on aika kovat paineet itse asiassa nyt, että mulla on oikeastaan ollut nyt jotenkin niinku aiempaa kovemmat nyt niinku. Tänä vuonna joo, joka kisassa ollaan oltu Mastersissa kaaviossa, mutta nyt se on vaakalaudalla se kaaviopaikka. Mutta kyllä me nyt totta kai sinne niinku pyritään tunkemaan. Että. Totta kai. Mutta odotellaan nyt vielä hetki, tuolla on varmaan 10-15 autoa nyt vielä. Tässä on kulunut jo tosta ekasta verosta tovi. Niin. Mennään kokeilemaan ja koitetaan parantaa nuo virheet ja muuten suht samanlainen, mutta muutamat asiat parantaa. Joo. Katsotaan kuinka käy. Crazy scenes here at the final of Drift Masters 2025. Things are getting ludicrous, and they're going to get even more ludicrous as we head in to the thick end of the championship. Juha Poitalaxco comes off the line from Finland in this crazy 2JZ E92 BMW, puts it to the wall as Poitalaxco wants it, he's hungry for it, he's out of the show, he's in 36th position, he knows he needs to do everything he can as he shallows up the angle and heads into outside zone 4. It's clean so far from the Finnish driver as Juha now works his way around, he looks for outside zone 5, picks it up nicely now for the transition, dials it in, he looks out the window for outside zone 6, another driver on the foot brake heavy as he works his way around that final outside zone and across the line. Poitalaxco, he's going for it. With the same thing, I want to see a bit more speed out of him. I want to see that bit more aggression. We kind of had this conversation in Germany and then he came out and did it, but No niin, lajittelu tajettu. Joo. Mä tossa sanoinkin, kun mä tulin ton takavedon jälkeen, kun Ahti ja Aki ja ketä tossa oli tossa Pilttuulla, niin määrä jännitti jotenkin toi veto normaalia enemmän. Siis ei se itse veto, sitten kun mä oon siellä autossa ja lähden suorittaa, niin ei se vaan no kyllä sä tiedät. Se tiedän. Niin normaalia enemmän ja totta kai tähän asti ollaan oltu kaavios joka kisas ja ollaan nytkin, luojan kiitos. Ja tää jotenkin täällä haluaa olla siellä kaaviossa. Mieluusti edetä siellä hyvin pitkällekin. Ja totta kai tässä jos sen verran ensi vuotta on ajatellut, niin tää oli todella tärkeä, että nyt on kaaviopaikka, että se voi olla olennainen tekijä. Ehkä se kaikki toi siinä vähän enemmän sitä painetta. Mutta nyt paine on purkaantunut joka tapauksessa, että 93,5 se oli. Joo. Että me korjattiin ne virheet, mitä siinä
niinku puhuttiin. Kyllä. Ja sillä tuli tommonen ja lopuista 7,5 pistettä kun jää niinku maksimista, niin mä en henkilökohtaisesti tiedä mistä se sit vielä jää. Eihän siitä jää kuin 6,5 mun matikalla. Mulla on 5 matikka. Mut joo. Sulla jäi 1,5 pistettä kulmasta ja 5 pistettä tyylistä sun ajolinjasta. Sä sait täydet pisteet ja 6,5 pistettä jäi No niin, mutta vähän sinänsä kumminkin. Tosi Totta, vähän. että niistä ei oo tietoa mulla niin sanotusti. Toki mä en oo kyllä kattonut ollenkaan sitä vetoa. Vai näytit sä yhden? Joo, pitää meidän vähän sitä katsoa. Niin pitää katsoa sitä ja huomenna on kaaviopäivä ja Mika Keskikorpi on vastassa ja Mikahan on petrannut niin kuin tässä parin vuoden aikana jäätävän paljon ja kyllä meidän pitää niin kuin kaikki likoon laittaa, että me Mika saatais sitä tiputettua. Mä koen, että me ollaan aika samalla viivalla Mikan kanssa, kun me tohon tunneliin rullataan sisälle, niin se on ihan 50-50, kumpi tekee niin sanotusti vähemmän virheitä. Ja siihen me pyritään, että me Mika niinku siitä tipautettais, totta kai. Kaikki pyritään tiputtaa ja mä oon tosi ylpeä susta. Tänään hienosti ajettu paineen alla, ei ollut helppo paikka ja sä olit vähän semmos henkisessä kuopassa siinä. Joo, mä olin henkisessä kuopassa ja mä en tiedä, mulla on muutama niinku, auttako siihen toka laitteluvetoon ne sun antamat vauhtikarkit? Joo, vauhtikarkit. Vai auttako ne sun yltiömäinen tsemppaaminen? Vai auttako me vedettiin Nakamuran kanssa peukut tuolla, se lähti mua ennen, niin tuolla tunnelis? Joo. Vai vaikuttiko se siihen sitten se tuolla aiemmin tapahtunut, mitä mä nyt en voi tähän sanoa? Siis, mitä on tapahtunut? No siihen liittyy ahti vahvasti. Mut joo, tai joku muu, en tiedä, mutta joo, hyvä juttu, ollaan huomenna ja päästään ajaa vielä huomennakin, se on nice. Ja hienoa oli nähdä, miten muut suomalaiset niin Jylhä Keskikorpi kanssa kävi sua tosta tsemppaamassa ennen kuin sä lähit. Joo, ajaa, kyllä. Ja kaikki meidänkin niin pojat oli normaalia niin tsemppaavampia. Onhan ne aina niin kans. Joo. Ja sä oot aina yltiömäinen tsemppaaja mulle. Ja mä tarviinkin sitä tsemppiä. Mut hyvä fiilis on. Hyvä fiilis. Nyt Ahti on loittanut meille pöperöjä. Ja tässä seuraavaksi näette nopeasti. Oltiin kattoo nyt lajittelut loppuun ja sen jälkeen täällä on David Coulthard, Carlos Sainz, Adam Malits. Sitten on näitä ruottalaisia rallycross-tähtiä, niin niillä on semmonen show tuolla, ne ajaa sellaisella koppimönkiolla, niin tässä on lyhyt pätkä seuraavaksi siitä. Carlosin auto tulessa vielä. Ei joo. Mitä? Ei saa tuotettua maaliin. Ahti suurimmassa roolissa oli vähän apuna. Tehtiin pikkasen pihviä porukalle. Pihviä. Maistuu ilmeisesti Pöytälaakson Juhalle. Vähän tämmöstä. Onko sä ottanut tästä muuten? Tää on lommo tässä näin toisella puolella. On. Jos joku miettii, niin että millä eväillä huomiseen, niin tämmöisillä.
Ahti meinas tällä kunnon sikakyljyksillä Mika kaatuu. Katsotaan nyt sitten, että kuka kaatuu, mutta... Tämän jälkeen pattavireen kaatuu, aivan varmasti. Juu, ihan varmasti. Jos ei mitään muuta. Mut joo, syödähän taas hyvät eväät ja huomiseen. Meillä on vasta 10:30 briefi ja olisiko ollut 10:30 alkaa Tandem Top 32 treenit. Niin jatketaanpa huomenna. Will fulfill everything. That means all the zones, all the deceleration and everything. So maintain all his goals. And then we get bigger than outer zone 7. Then the chaser will get inactive chase. That means Käytiin sinne treenaamassa tosin Top 32 treeniä. Näittekin varmaan sen Kristiinan kuvaaman videon äsken ja sitten kun otin pätkää siinä kolaripaikalla. Joo, Rintasen kanssa ajoin sitä liidiä ja 5-6 ja tein täysin sallitun hidastamisen. Eikö se tuomaristo nyt halunnutkin yhden selkeän hidastuksen ennen 6? Joo, ja niin hidastusalueelle ei vasta siellä klipillä. Niin, eli sen puolen vaihdon jälkeen. Joo. Ja Rintanen tuli päälle sitten ja molemmat mentiin pitkin seiniä. Mutta eipä näillä nyt oikein maha mitään. Joo, eihän sitä kukaan niinku tahallaan toisen päälle aja, mutta tietysti harmittaa, että auto on tuossa mallissa ja reenit jäi ajamatta. Aivoihin ottaa, niin treenit jäi siihen puolikkaaseen yhteen rundiin. Ja se, että tuleeko toi nyt edes kuntoon, se on nyt yritetty kysellä syyläriä, mutta ei oikein tunnu ainakaan sellaista, mikä nyt tässä ajan puitteissa sinne saisi muokattua. Että se on nyt kemiallisella metallilla korjattu ja se kuivaa tossa ja katsotaan pitääkö se. Mut siis luojan kiitos, toi syyläri kun se painui sinne, se löi sumppusäiliö tai öljysäiliöhön lonton, mutta se ei mennyt niinku läpi asti, että sitten meillä olisi niin kusisukas, jos sekin, sieltä olisi öljyt tullut mäkeen. Mutta ei tullut, että periaatteessa vaan toi syyläri ja flektit. Black Smokeilta saatiin flektit ja Black Smokein porukka on tässä apunakin, että kiitos jo sinne tässä kohtaa. Niin
Joo, ja Teemu lupasi, että sen autosta saisi kummasta vaan käydä purkaan syylärinkin, mutta ne ei ole ihan oikeanlaisia suoraan. Niin, kyllä jos toi nyt vaan saadaan pitää, niin vaikka se on banaanilla, niin jotenkin nyt vaan tonne istumaan se ja vetoja, että niinku ei ihan älyttömiä vahinkoja, vaikka niinku just tommonen, että ennemmin mä olisin jopa toivonut, että se olisi mennyt niinku, tiedätkö vanne, että meillä on tuolla vaislappeja lattia täynnä, että se olisi niinku selvää ja varmaa, niinku, että se tulee kuntoon. Joo, toi on nyt, kun sit jos toi alkaa vuotaa viivalla, niin ne käännyttää. Ne käännyttää, mutta kyllä mä ajan tietysti kyllä me tehdään, että jos se vähän jotakin saatanan vaippaa tonne vielä lisäksi ja niin kauan vedetään, kun se vaan tuntuu toimivan. Toivotaan nyt toki, kun se tuli se mälli, mä jätin auton käymään ja heti menin kattoon taakse just, että tuleeko jotain mäkeen, uskaltaako pitää käynnissä, koska en olisi halunnut tietenkään sammuttaa täydestä laulusta. No sitten kun siellä kusivana tuli, niin pakkohan auto oli sammuttaa. Toivotaan nyt, ettei oo sitten venttiilikierros tai jotain muuta tullut moottoriin tossa. Mutta meillä on kova tiimi, niin eikö ne tai sen, että mä pääsen viivalle ja Black Smoke ja on tässä jotain muitakin apukäsiä, niin toivotaan päästään ajaa niin kaavasti. Eihän Teemu Mersussa syy. Ottais vaan noin vähän. Niin valtavasti Teemu. Se on Ivekosta. Keppäs sormea siinä. Tässä on rassi. Siellä on reikä vielä. Missä? Otakaa lisää vettä. Nyt ois sitä... Iso kiitos meidän tiimin pojille, on ne aika sällejä. Myös Black Smoken väkeä, Saarimaa, kumppanit. Se on nyt tankilla tuolla ja pian vedetään, niin näyttäisi toimiva. Treeneissä räytti kontti edellä seinään nyt sitten Rintasen kanssa ja siellä on kamppeet parsittu kasaan. Keskikorpi liidiin ja Pöytälaakso chaseen. Mika Keskikorpihan oli tuossa nyt sitten lajitteluiden 15 ja Juha Pöytälaakso hienosti paranti itsensä ja nosti tuonne lajitteluiden 18. Siellä ihan ensimmäisellä vedolla eilen nyt sitten lajittelussa tullut sitä parasta Pöytälaaksoa, vaan vasta kakkosvedolla rupesi nyt sitten Juhalla löytymään. Keskikorpi edellä, Pöytälaakso seuraa, lähdetään katsomaan mikä on tämän Suomi-kaksikon tämän päivän vastine. Pientä hakemista on kyllä Pöytälaaksolla taas kerran, kun taas sitten Keskikorpi ajaa kyllä hienoa rania tällä hetkellä nyt kaaviossa. Pöytälaaksolla vieläkin pientä kulman hakemista, ei taida oikein millään nyt sitten Pemari asettua siihen käpällään niin kuin pitäisi, kun taas Keskikorpi tekee kyllä hyvän liidin. On nostanut tasoa tällä kaudella todella hyvän näköisesti, niin myöskin Pöytälaakso, mutta näkisin, että onko nyt sitten tuosta harjoitusten kolarista johtuen, että joutuu vähän hakemalla hakemaan sieltä nyt sitten omaa kulmaa. Joo, siinä ykkösklipille tultaessa, niin mun mielestä vähän niin kuin asemoitu väärin auton kanssa ja tosta napseinää hyvin suurella todennäköisyydellä tukivarsimutkalla ja rengas on kääntyneenä haritukselle, uskaltaisin väittää. Katsotaan nähdäänkö se toi oikea takarengas vielä jostain paremmin, mutta melko varmasti se harittaa ja sen takia se ei niin kuin meinaa enää pysyä kyydissä mukana. Ja tietysti äärimmäisen hankala ajaa toi auto nyt. Ja jos on ilmat pysynyt renkaassa, niin todennäköisesti pääsee kyllä lähteä omaan liidiinsä, mutta rohkenen väittää, että siellä ei ole enää kyllä renkaat siinä asennossa, missä pitäisi. Kyllä tuossa Keskikorvellakin pientä niin kuin hakemista on. Katoja vanteista on sieltä ilmat pihalla, se ei varmasti pääse edes läpi. Niinpä Nätsä. Pasmat ihan sekaisin. Mitä helvettiä mä oikein tein? Joo.
ykkösellä seinää ja vanneromuksi ja haritusta 268 milliä ja sillä sitten räpiköin siellä perässä sen ja sen vedoin ja no sittenhän täällä nyt ei tietysti oo näitä korjausmahdollisuuksia tossa kohtaa, niin se oli Mikalle siitä sitten niinku selvä peli, sama on tein. Mut en mä tiedä mitä mä torveilin. Ihan idioottimainen vika, en mä käsitän niinku mitä mä tein siellä. Mä olin aivan väärässä paikkaa siinä entryssä ja en mä tiedä miten mä sinne itteni ängin väärään paikkaan. Se tarkoittaa sitä, kun sä olit liian ulkolinjalla tavallaan? Niin, mä olin liian takana ja liian ulkona. Niin mä olin suoraan menossa siihen seinään. Niin vai? Miksi? No sulla oli tänään puolikas vetoreeniä. Totta kai se treenin määrä vaikuttaa myös. Joo, totta kai, mutta mä jo eilen seissi, niin kuin tuossa puhuttiinkin, niin ei tommosta virhettä ei saa tehdä. Vaikkei nyt treeniä seissiä ollut ainuttakaan tänään alla, mutta eilen mä nyt sain 2-3. Joo, mutta se on eri asia ajaa reeneissä. Kun sit lähtee tohon ja sä tiedät, että sun pitää vähän hyökkää, vähän ottaa riskiä. Totta kai, mutta se ei nyt vaan poista mikään asia ei poista sitä, että mä olin jostain omaa typeryyttäni aivan perselinjalla. Siinä niinku heti entrissä. Ja mä oon tässä nyt pääni puhki miettinyt, että miksi mä olin siellä. En mä tiedä. En tiedä. Mut joo, kausi oli tässä. Drift Mastersi on loppu ja talvia kohti ja katsotaan mitä tässä tuleman tuo. Että en tiedä yhtään nyt tässä kohtaa meidän sarjasijoitusta, vaikka periaatteessa sillä ei ole väliä. Mulle ainakaan, että onko se 25. vai 19, mutta nyt sillä saattaa jonkunmoinen merkitys olla. Ainakin jos ensi vuotta katsoo. Mutta kaikki selviää aikanaan ja tuolla on siis ajot vielä käynnissä. Top 16 on alkamassa. Niin me ollaan nyt 18 tällä hetkellä ja ilmeisesti. Ja katsotaan pysytäänkö 20 sakis, mutta harmi juttu. Kuitenkin joka kisas Mastersissa tänä vuonna kaavio on, että niinku tasasta suorittamista ja ymmärrän, että sä haluat kyllä paremmin, mutta niinku tänään tuolla ohjakokouksessa tuomaritkin sanoi, että te kaikki kaavioon päässeet olette niinku maailman parhaita driftingin kuskeja, että niin no ne on ne samat 3 tyyppiä, jotka tuolla kertoo muutenkin, mikä meidän pitää ajaa. Se on nyt 3 ihmisen mielipide siellä tähänkin asiaan, mutta joo, kyllä. Tässä lajissa niiden 3 mielipide merkkaa, ei kenenkään tässä lajissa ja tässä sarjassa on ne 3. Kyllä. Mutta joo, tosiaan ei nyt ollut mitään epäselvää tossa. Mä tein idioottomaisen virheen ja pökkäsin tosin seinää. Ihan hyvin mä kyllä sain ajettua sen seissin sitten. Vaikka mun siihen nähden, että sulle ei niinku ihme, että se rengas pysyi siinä vanteella ja sä pystyit ajamaan. Joo. Vähän se oli niinku vähän lähelle. Mun mielestä hienosti ajoitit, varsinkin se 3. ja 4. välinen puolenvaihto tuli hienosti ottaen huomioon vielä auton tossa mallissa. Niin. No joo, se ei riittänyt tietystikään. Mika jatkoo ja hyvä, että joku suomalainen on top 16. Ja taitaisi nyt muitakin kyllä, Lauri vissi ainakin. Ja näin, mutta ei mitään. Me tästä nyt sitten kotia kohti huomenna toki, ettei me nyt ilmeisesti tänään vielä lähetä mutta kotia päin ja vähän miettimään tulevaisuuden suunnitelmia ja asioita. Ei mennyt ihan toivotulla tavalla tämäkään kausi, että top 10 oli se tavoite ja siitä jäätiin nyt kyllä niinku liian monta sijaa. Mitä sä naurat? Tuli vaan omat tavoitteeni mieleen, niin naureskelin niille. Niin, no ei meillä kummallakaan oikein tavoitteet natsannut. Ei, mun tavoite oli SM-sarjasta mitali, niin mä olin toisiksi viimeinen. No joo, mutta siinä on se jos aloittaa sieltä alhaalta päin, niin sitten meni ihan hyvin. Siinä on kuitenkin erona se, että sulla oli lähes joka kisas auton takia piti keskeyttää.
mulla on auto toiminut. Toi Jitsata on niin jumalamoottori, että heittäkää helvettiin ne kaikki muut ja laittakaa kaikki Toyotan 2 Jitsetat. Mä laittu 230 rengasta, saatana, eikä mitään vikaa moottorista. Vika on tässä, kun ei täällä pärjätä. Että pian millukka menty, eikä tunnu missä. No ei onneksi ole vielä tällä ropalla millukkaa menty, mutta joo, auto on toiminut pirun hyvin koko kauden, niin kuin varsinkin moottori, on nyt jotain muuta ollut. Ja kiitos nyt vielä siis ylipäänsä, että päästiin Mikaa vastaan ajaan, että siinä oli tosin pojat teki kovan duunin ja oli apukäsiä ja näin, että ja se ei muuten itse asiassa se rupesi haiseen tosi oudolle sen vedon jälkeen, mutta siellä oli noi pojat meinasivat, että siellä on kaikkia liimaa ja kaikkia, kun siellä, mitä siitä on tukittu, että varmaan siitä johtuen. Mutta semmonen tosi epämiellyttävä erikoinen kärry tuli sen vedon jälkeen, semmonen oikein lämmin semmonen. Joo. Mun on vaikea kuvailla, mutta varmasti niistä liimoista, mitä sinne tungettiin, niin ne haisee siellä. Mutta niin pysy lämmöt ja pysy vete koneessa ja toimi. Joo. Mut semmoista. Riftingin kisakausi on ohi, mutta meillähän on 2 viikon päästä kisareissu tänne. Me tullaan uudestaan tänne. Kisareissu. Sun kisareissu eri lajin parissa ja mä tuun, onko mä sun mediamies? Se on mun huolto kautta media. Niin. Joo. Mut ei kai tässä nyt sen kummempia, niin kai me mennään sitten kattoon noi ajot loppuun ja juhlitaan Conorin mestaruutta ja semmoista. Ei mitään, katsotaan seuraavalla videolla.